No niin, täällä ollaan taas arvon katselijat. Tikru 2 täällä teitä viihdyttämässä Call of Cthulhu Dark Corners of the Earth parissa ja jatketaan tänään lauantaina tunnin verran tätä sydäntä riipivää peliä. No okei, se nyt ehkä oli ihan paras termi, mut joo, tosiaan meidän viime kerran lopussa kohdettiin se monsteri tuolla, iso monsteri, ja sitä me ei päästy viime kerran läpi. Mä tein pientä taustatyötä jälleen kerran, valitettavasti. Ja ilmeisesti ihan niinku vedettiin NS oikein sitä eteenpäin, eli sehän sillä tykillä piti ampua sitä aina, kun se sinne eteen tulee. Se ilmeisesti vaan aina randomisti sinne hyppää, joten lähinnä pitää keskittyä siihen, että ei toi pääkoppa seko hirveästi. Mehän siinä viime kerran lopussa ensimmäistä kertaa koettiin tämä hetki, kun Jackille ei oikein enää kuuppa kestänyt niin sanotusti, ja luotia otti päähän ennemmin kuin jäi monsteria tuijottamaan. Eli joo, sitä pitää varoa, mutta ei kai siinä muuta kuin yritetään vaan parhaamme mukaan selvitä tästä monsteri päätaistelu juttu, bossitaistelu, en tiedä mikä on. Mut joo, ei siinäkään mitään, kun yritetään, jos menis vaikka ykkösellä. It's a hand, again. Talk to the hand, man. Pitiks mun kävellä tänne vai? Joo, tästä tuli nää kivat tällaiset. Voi. Tän voi skipata. Ja sieltä tulee Mr. Monster. Oh god, please. Mä en oo ihan varma, että ilmeisesti päähän tähtäämällä se ottaa enemmän damagea, joten yritetään sitä ainakin aina kokeilla. Mut siis ilmeisesti se ihan vaan missä menee? Randomisti ilmestyy. Yritetään nyt välttää siihen päin kattomista, sehän kai sitä hulluutta aiheuttaa. Joo. Tää on tää shake ja lihas. Otetaan nyt kiinni. Hyvä, kiitos. Ja tosiaan tätä asetta nyt ei tarvi käyttää tässä. Se ei hittiä ota näistä, vähän niinku mä arvelinkin viime kerralla. Mä yritän kuitenkin vähän tässä pyöriä silleen, että jos tää nyt vaikuttaisi siihen, että se tulisi ennemmin tohon eteen, mutta se ei ilmeisestikään siihen. Okei, sä et tehnyt mitään. Ilmeisestikään se ei siihen. Okei, nyt otettiin vähän hittiä. Tosiaan toi hiti ottaminen ei kai niin paha. Seko. Pää. Niin paha juttu on, kun tää pään sekoaminen, mitä mä yhtä läpipelulta tästä pelistä kattelin, niin se tuntuu olevan se suurempi ongelma. Ota kiinni. Kiitos. Ja joo, tosiaan tunnin verran pelaillaan. Kello on 12:00. Ollaan aikaisin liikkeellä tänään, kun striimi, ja pitäis tässä parin tunnin päästä vedellä, niin joo, rauhoitu. Mäpäs hetkeksi tänne. Hengittele. Ihan rauhassa vaan. Okei, nyt on tää kapasti damage. Hengittelet vaan siinä hetki aikaa. Noni. Back in action. Vois taas tuot tonne eteen, niin saatais. Väkisin. Tänne näin nyt. Come on. Pistää se tohon päähän, pitää tosiaankaan ilmeisesti yrittää tää. Mä en oo ihan varma, että vaikuttaako se, mutta se vähän vaikutti, mitä mä sitä läpipelulta tsekkailin, niin että se päästä vähän enemmän damagea ottais, mikä tietysti aika loogista olisi. Mä en tietysti tiedä, miten tää näitä monstereita
monstereiden anatomia oikein toimii, että... Et. Mikä on se niin sanotusti se Akilleen kantapää, mut joo. Mä en tosiaan yhtään tiedä, että kauan tästä tulee menemään, kun tätä yritetään mennä, että... Toivotaan, että koko tuntia mette, kun tätä yritetään hinkata. Joo. Satoks täällä äsken? Jääkö täällä ei ois sato? En tiedä. Katsotaan vaikka lattia. Onpas kyllä hienot paneeloinnit tehty. On kyllä oikein. On kyllä oikein käsikin siihen maalattu hienosti. Ah, nyt rupee kuppaha joo. Ja taas vähän tuijottelemaan. Komeaa ruosteista seinää. Miten se nyt aina rupee, kun mä menen tänne näin? Mutta en mä tossa tosiaan... No okei, okay, mä pikkasen tämä kieltä. Ja mennä nyt medpackiäkin on, niin voidaan aina tarpeen vaatiessa. Mä nyt vaan toivon, että se ei sillä välin, kun mä oon täällä, niin... Pyörit tuolla. Nope, nothing important here. Okei, okay, pelastusrengas aika tärkeä. Tää onko tosiaan ehkä vähän outo silleen, että se ei niinku voi... Se ei niinku millään logiikalla ilmeisestikään sieltä tuu. Se on hieman outoa. Ja mä en muista monta osumaa siihen tarvissa. No niin. Kyllä se taisi olla headshot. Niin, en oo ihan varma, että kuinka monta osumaa siihen tarvitsisi. Taisi olla jotain... 5. Eli meillä nyt on 2. Kaksi osumaa. Ja jotain tähän pitäisi löpinää varmaan keksiä. Siellä on... No niin, mä nyt en tiedä, koska nää pitää saattaa olla vasta ensi viikolla, mutta... Tosiaan rupee toi äänestys olemaan pikkuhiljaa finaalissa, eli saadaan... Okei, otetaan kiinni. Varmasti piakkoin, tai siis no, pari viikon päästä, niin... Uusi pelailu aloitettua, niin, mutta sitten on vielä tää... Pari viikkoa aikaa ihan rauhassa vedellä tätä Call of Tulhua aina pelailuna, joten tääkin varmaan saadaan ihan mainion malliin. Ei tässä ilmeisestikään enää ihan hirveesti oo tota jäljellä tätä. Ja mulla todennäköisesti on yksi sellainen projekti niin sanotusti mahdollisesti alkamassa tähän ihan niinku lähiaikoina. Se on sellainen, mikä itseäni kiinnostaa ainakin kovasti, niin siitä ajattelin tehdä. Ihan niinku, että fuck this audience. I do what I want to do. Mut siis joo, siitä lähtee varmaan sitten ihan tota... Mä oon sitten ensi viikolla jo... No ota siitä, come on. Ensi viikolla jo tota... Pelailua... Käyntiin. Se on tosiaan pelailutyyppinen... Projekti. Ei mikään kovin pitkä, mutta... Mut kuitenkin... Hello. Okei. Okay. Come on. Kyllä! 3 mennyt, 2 toinnaks tieltä. Se tuli, kun mä menin tähän. Tuleeko se uudestaan? Kato, tulee! Okei! Okay. Eli pitääkö siinä? Okei, 4 vaan. Hei! Hyvä minä. Vai kuoliks? Bye. What? Siis mitä siinä tapahtui? No, ilmeisesti eteenpäin päästiin, kun tulee save game, mut... Okei, se nykäs meidät mukana. Tää rupee näyttää vähän Bioshockilta. Rapture. Mut joo.
our foe moved on land, we would track them by the strange footprints they left in their wake, consisting of 5 circular toe marks. They were blind, yet had exceptional sensitivity to both motion and sound. In battle, these creatures could harness the power of the winds with terrifying precision. It wasn't until the great energy weapon was developed that we had the means to fight their evil. Then we were able to drive them down, deep into the catacombs beneath their basalt towers, sealing all routes with impenetrable trap doors. Okei, se oli mielenkiintoinen, meni vähän kyllä ohi, että mitä, siis jostain otuksista siitä puhuttiin. Ja tuleekohan taas teksti, ei tuu. No niin, tuli. The Reef of Satan, February 1922. Katsotaanpas, kuinka pitkä tää on. No ei oo pitkä. Olisin mä sen lukenut kuitenkin joka tapauksessa. Early evening. Did I really see what I think I saw, or was it another hallucination? I can't be sure any longer. Surely these things can't exist in any rational universe, but then how could any human imagination, even an insane one, produce such horrors? And why do some of the things, the shapes, the words they use, seem so familiar? That's the question that's eating at me. Are they connected to my lost memories? And if so, what on earth happened to me during the 6 missing years? Or was it even on Earth? I need to get a grip on myself and look for any other survivors from the wreck of Urania. I hope I'm not alone on this hellish rock with these things. I must be careful though. I've seen for myself what they do to unwelcome visitors. Spooky! Eli joo, ilmeisesti päästiin sinne periaatteessa minne me oltiin menossa, mutta vähän niinku heikommassa hapessa. Eikä siinä muuta kuin eteenpäin. En kyllä tiedä mihin suuntaan, mutta some of the wreckage from the Urania has floated ashore. Joo. It doesn't look like much survived. Some of the wreckage from the Urania has floated ashore. It doesn't look like much survived. Joo, eli ei siitä ilmeisesti mitään. Mennään jälleen kerran yksinäisenä sankarina. Jack lähtee kohti kauhuja ja joo, kaikki aseet tallella. Pidetään pistoli, tässä on täydet padit. Joo, hei! Aina kannattaa tutkia peleissä tuntemattomia reittejä. Oi perkele! Just toin sanomassa, että en tiedä kuinka iloisesti tää kantaa loikkia, mutta
It must be a warning. You are to watch my step. You must remember. You must remember. Kyllä tää koko ajan vaikuttaa vähän siltä, että täällä ollaan Jackin. What the hell? Mitä? Vaihda ase. Oi perkele! Ai ai, se oli hieno. Se oli hieno. Tän vois kipata, joo. Joo, komeesti hypättiin kohti kuolemaamme. Joo, no joo. Uusi yritys. Käydään hakee tään täällä. Itse asiassa oliks tää metpäkki vai oliks tää panoksi? On se metpäkki. Otas. Take it. Joo, meillä on tää kummallisesti parantuu tosta, kun laivan kanssa uppoo, niin johan rupee paranee. Sieltä kohta tulee tää jantteri. It must be a warning. I better watch my step. Joo. Ja tää on joku trapdoori, eli pitäisikö tässä nyt niinku tehdä... What the hell? Näin. Joo. Pysyks se siinä? Hop. Joo, seiviä, seiviä. Ja... Joo, eikä siinä pitää varmaan vähän kattoo mihin astuu. Okay. The winds here are fierce, and there isn't much shelter ahead. I need to be careful. Joo. Pitääks mun mennä niinku tätä reittiä vai? Okei, joo, ei sit. Niin mennään tän. Ja yllättäen mitä vittua? Niin, ja yllättäen taas korkeuksiin mennään, kun Jack niistä tykkää. Hello. Okei, siis oliks se Jack siinä? Niitä ihme kolmen tyypin kanssa. En kattonut niin tarkkaan. This jetty must have been where they carried out the sacrifices to Dagon. A strangely carved disc. Tässä pitää nyt viskata sit jonnekin. Throwing in the water is a bad idea. Besides, it might come in useful. Okei. Mihin mun sit pitää mennä? These shackles would have been used to chain people to the rocks. Tuolla on nyt jotain. This jetty must have been where they carried out the sacrifice. Throwing it in the water is a bad idea. Besides, it might come in useful. Joo, eli emme siis... Niin. Tuolta joku kello. What? Okei. Okay. Miksei? Siis mitä tossa nyt niinku olevinaan pitää tehdä? The winds here are fierce, and there isn't much shelter ahead. I need to be careful. Mut siis pääseks me tonne? Todellakin pääsen. Joo, käydään... Niin, mut toisaalta jos se... Niin. Ehkä mä pystyn... Wow. Väistää sen sortumisen. Jotenkin kokeillaan. Katsotaanpa nyt, että onko se Jack, joka siellä on. Toi tyyppi tosi etumaisen. Vai ei siis, eihän me olla ees omaa naamaa, ne kaikki on nähty. Nyt kun tuli mieleen itse asiassa. A strangely carved disc. Ja otetaan toi. Totta vähän varovaisia. Valmi. Okei. Okay. No kokeillaan mennä sen toiseen paikkaan nyt. Tai toista reittiä. Vaikka kyllä toi vähän... The winds here are fierce, and there isn't much shelter ahead. I need to be careful. Vähän tuntuis, et toi nyt on kuitenkin sellainen, mitä me tullaan tarviimaan. No mitä? Okei. Okay. Okei, okay, tää nyt niinku sortuu kaikki.
Eli kyllä siitä varmaan pystyy selviin, mutta... Voi... Fuck. Mihin mä tipun? Aivan, mä oon täällä. Tää nyt vaikuttaa aika tällaiselta Mario-meiningiltä. No mä en tiedä, että pitäisikö mut käytä se diski sieltä nyt hakea vai ei. Kokeillaan nyt. Oh. Hop. It's a me, Mario! Hop. Hop. Miten nää hemmetin piikit tässä? Hop. Okei. Okay. Mä oon nyt niinku missä? Okei. The winds here are fierce and there isn't much shelter. Mä taas vaihteeks pikkasen kujaa, mut mä nyt käyn. Okei, toi ei. Okei, eli olikohan se, että taas yllättää joku bugi. No mitä Okei, se oli ilmeisesti bugi, et ne noi ei sortunut. Siitä vähän vaikuttais. Tässä kyllä rupee nyt ikävästi. Itseasiassa alkupelissä ei edes oikeestaan ollu bugeja, ainakaan nyt ei tuu mieleen, mut nyt näistä on ruvennut niinku... ruvennut tulemaan oikein niinku urakalla. Mikä ei oo kyllä kovin hyvä juttu. Joo, yritetään tässä nyt. Hop! Hop! Kyllä. Nyt kun saatiin sen, niin käydään ehdottomasti seivaamassa. No niin, päästiin. Askel kerrallaan eteenpäin kohti. Tuntematonta loppua. Tää sortuu. Voi herranjumala. No mä ei voi muuta sanoa, että kun onneksi otin save. Toivottavasti tää nyt ei mene ihan koko pelikerta tällaiseksi sompailuks. Täällä on aina valmiina hyppäämään. Mihin tää vie itseasiassa? Okei, tää on taas näitä. Go away, goddammit. Joo. Okay. This is how the population was infected with the Innsmouth taint. Siis mitä? Siis siinä on tollaan monsu. Sit raskaana oleva nainen, mut... There is a disc missing from the engraving. No joo, no se nyt siihen menee tietenkin, mutta... An old pulley. Pulley? An old pulley. It seems to depict the summoning of the fishmen by the casting of discs into the ocean waves. Joo. Ja siis mistä puhuttu? Jostain tästä varmaan. Ah, kokeillaan tota. Ei. Okei. Okay. Mä... Niin, olisiko siellä ylhäällä nyt ollut sit jotain? No, mennään eteenpäin. Solid gold! I'm rich, motherfucker! This lever is the only object in the hoard of treasures not constructed from gold. This whitish gold reminds me of the hidden vault in the Marsh refinery. I'm rich! Kuka sä oot? Poor soul. He was probably a fisherman from the port. Joo, mä yritän tuoda kattavat siihen silleen niinku... Joo, mitä me saatiin? Me saatiin a lever with ornamental decoration, ja sit meillä on myös a pulley. Lifting and supporting heavy objects, okei. Okay. Okei. Okay. Tonne me ei päästä. Tosin miksi tässä olisi tällainen? Tää vähän kyllä hämmentää. Joo, ei sit varmaan muuta. Täältä. Goddammit. Go. Tottiin varmaan kivasti. Täh! Tätty mitään hitti. Tuosta tietysti periaatteessa käydä... ...seivaamassa. Mut näähän niin, näähän sortuu tästä, niin mä varmaan tipaan kuitenkin jossain välissä.
Täällä oli tää